Tämä tarina kertoo Henkasta, joka jo nuorena poikasena oli tunnettu kaupusteluinnostaan ja väläyttelikin kylän raitilla taitojaan kovana kalakukkojen myyjänä. Henkan kukkobisnes sujui hyvin. Pääkaupunkiin päädyttyään Henkalle selvisi, että vaikka markkina-alue on iso ja ostovoimaakin löytyy, eivätpä kalakukot urbaaneja kaupunkilaisia juuri kiinnostaneet. Miten hän saisi elantonsa? Henkka huomasi, että asuntokauppa käy vilkkaana. Henkka päätti tästä innostuneena ryhtyä kiinteistön välittäjäksi. Aikansa tuumittuaan Henkka astui yhtenä perjantai-aamuna Viva LKV:n ovesta sisään. Henkan innokkuus teki tulevaan työnantajan vaikutuksen. Hyvä asuntomyyjä tarvitsee kuitenkin myyntikoulutuksen ja Henkan onneksi tuleva työnantaja satsasi myyjiensä osaamiseen ja koulutti heitä. Kun Henkalle hommattiin vielä LKV-pätevyys, niin tuleva myyntitykki oli valmis tuleviin haasteisiin ja sopii odottaa, että rappujen ovipumput alkaisivat laulamaan. No eivät alkaneet. Ja kyllä työnantaja ihmetteli, että missä vika, kun Henkka saatoi viipyä yhdellä myyntireissulla koko päivä. Pian selvisi, ettei Henkalla ollut autoa. Ja sisukkaana myyjänä oli mennyt näytöille julkisilla. Kaikki esittelykyltit ja kansiot kainalossaan. Onneksi työnantaja oli sitä mieltä, että työtehokkuuden ja liikkuvuuden huomioon ottaen jokaisella tulee olla auto. Auto rahoitetaan ja se on odottamassa, kun työsuhde alkaa. Siis jos vain muistaa kertoa, että sille on tarvetta. Kun varusteet oli saatu kuntoon, rupesivat asunnot käymään kaupaksi samaan tahtiin kuin kalakukot. Innokkaana nuorena miehenä Henkka kyseli vanhoilta konkareilta myyntivinkkejä. Hyvän ja tärkeän neuvon hän sitten saikin. Muista vain, poika, laittaa jalkaa oven väliin. Mutta kaiken kaikkiaan täytyy kyllä sanoa, että kaiken sen jälkeen minusta tuli oikein kelpo asunnon myyjä. Ja jos sinä olet kanssani samaa mieltä siitä, että housuihin ei suunniteltu taskuja sen takia, että niissä pidetään käsiä, vaan siksi, että niihin työnnetään rahaa, niin ota meihin yhteyttä. Meillä kyllä pärjää kovalla työllä. Sillä pärjää minäkin ja niin pärjäät sinäkin. Töihin siitä